Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tähän seminaariin. Suomalainen lääkäriseura Duodecim on järjestänyt konsensuskokouksia vuodesta 1992 alkaen yhdessä Suomen Akatemian kanssa. Mutta jo 1988 järjestettiin Suomessa ensimmäinen konsensuskokous. Ja aihe oli veren kolesteroli ja sepelvaltimotauti, mutta tämä konsensuskokous järjestettiin yhteistyössä Suomen Akatemian ja silloisen lääkintöhallituksen kanssa. Ja Duodecim on sitten 92 alkaen järjestänyt näitä konsensuskokouksia. Miksi tarttumattomien sairauksien ehkäisy? 2011 pidettiin YK:n yleiskokouksen yhteydessä tämmöinen huippukokous, jossa hyväksyttiin päätöslauselma tarttumattomien sairauksien ehkäisystä. Ja kaikki jäsenmaat allekirjoitti ja Suomi mukana tämän päätöslauselman. Ja YK:n jälkeen sitten maailman terveysjärjestö WHO on ottanut tämän toimintaohjelmakseen ja meillä sitten on asetettu kansalliset tavoitteet ja toimintaperiaatteet, ja niistä vastuullinen toimija tulee varmasti olemaan Terveyden ja hyvinvoinnin laitos. Ja seuraavat tupakka, alkoholi, liikunta ja ruokavalio olivat tässä päätöslauselmassa vahvasti esillä, ja siellä ruokavaliossa suola, sokeri, tyydyttynyt ja kovetettu rasva. Et ei mitään uutta auringon alla. Jostain syystä Suomessa tämä YK:n päätöslauselma on jäänyt varsin vähälle huomiolle, eikä siitä ole selkeää mainintaa meidän hallitusohjelmassakaan. Ja niinpä suomalainen lääkäriseura Duodecim hallituksessaan päätti järjestää tämä tarttumattoman sairauksien ehkäisykonsensuksen, ja tämä on järjestetty uudella tavalla. Tämä lähti tällaisesta viidestä työpajatyöskentelystä, ja nämä aiheet oli kansalaiset ja eriarvoisuus, liikunta, ravitsemus, sairauslähtöisyys ja tupakka ja alkoholi. Ja tässä konsensuslausumassa, joka teillä nyt on nähtävillä, niin sitä voi lukea usealla eri tavalla. Lyhyin versio on se, että lukee ne 12 pointtia. Ja sitten ne, joilla on enemmän aikaa, niin voi lukea tämän runsas 20-sivuisen raportin. Ja kaikkein ahkerimmat voivat sitten lukea koko raportin. Ja niin kuin Matti sanoi, niin tämän seminaarin tarkoitus on sitten käydä tätä konsensuslausumaa läpi, ja tähän on mahdollista tehdä muutoksia. Lähtökohtaisesti meillä oli myös mielenterveys alussa esillä, mutta se on niin laaja-alainen ja kompleksi ja suuri asia, ja se on jätetty tykkänään pois tästä, ja myös maahanmuuttajien erilliskysymykset ovat varsin vähäisessä huomiossa tässä. No mihin tätä tarvitaan, miksi? Tänä päivänä tämä sote-uudistus, muun muassa valinnanvapaus, hallitsee meidän keskustelua. Ja aito huoli on ollut, että häviävätkö hyvät käytännöt, esimerkiksi neuvolatoimintaa. Nyt puhutaan myös neuvolatoiminnan yksityistämisestä. Samaten terveyden edistäminen ja sairauksien ehkäisy on jäänyt tässä sote-keskustelussa hyvin vähälle huomiolle. Sosiaali- ja terveydenhuollon osaajat siirtyvät maakuntien palvelukseen, ja hallituksen linjaus on, että ennaltaehkäisy jää pääsääntöisesti kunnille. Eli tässä tulee tämä kohtaanto-ongelma. Vahva pointti sen suhteen, että miksi tällaista tarttumattomien sairauksien ehkäisyohjelmaa tarvitaan Suomessa, on se, että terveyden edistäminen ja sairauksien ehkäisy on kustannusvaikuttavaa. Ja väestön terveys on riippuvainen väestön elintavoista pääsääntöisesti. Modernikaan lääketiede ei kovin paljon lisää väestötasolla eliniän ennustetta. Suomi on mahdollista nostaa uudelleen mallimaaksi
kun puhutaan terveyden edistämisestä ja tarttumattomien kroonisten sairauksien ehkäisystä. Meillä on vahvat näytöt. No, mihin tämä konsensus sitten niin kuin perustuu? Meillä on vahva tiedepohja ja tutkittu tieto taustalla, ja tässä tarttumattomien sairauksien ehkäisyssä ei enää tässä lausumassa niinkään ole menty siihen tiedepohjan taustoihin, koska se on jo siellä. Ja sitten se nojaa vahvaan asiantuntijuuteen laaja-alaisesti meidän sosiaali- ja terveydenhuollon kentästä ja sitten vahvaan käytännön kokemukseen. Näissä työpajoissa oli edustajia tutkimuksesta, tutkimuslaitoksista, yliopistosta, erikoissairaanhoidosta, perusterveydenhuollosta, sosiaalihuollosta ja kenttätyöntekijöistä aina sitten huippututkijoihin. Ja järjestöt olivat tässä vahvasti mukana, ja järjestöjen kautta tulee tämä, niin kuin tämä väestön näkemys. Ja sitten esimerkki tästä työpajatyöskentelystä, tämä on Sanna-Mari Salomäen näkemys tästä sairauslähtöisestä työpajasta. Se oliko siinä 5 vai 10 minuuttia aikaa tehdä tämä. Ja kyllä täällä nousi nämä asiat esille, että esimerkiksi tupakan suhteen niin krooniset keuhkosairaudet, niiden ehkäisy on yhtä kuin tupakoimattomuus. Ja tässä tarvitaan vahvaa poliittista näkemystä ja verotuksella voidaan ohjata. Ja samaten mitä täällä eduskunnassa ja mitä hallitus viestittää, niin silloin myös sitten asennevaikuttaminen. Kyllä väestö vähän kuuntelee sitä, mitä meidän päättäjät ajattelevat. Ja tämä on tärkeä viesti, että jos hallitus vie sellaista linjausta, joka on ristiriidassa sosiaali- ja terveydenhuollon näkemysten kanssa, niin se ei välttämättä ole hyvä asia. No sitten täällä todella keskusteltiin siitä, että kun tämä terveyden edistäminen jää kuntien vastuulle ja sitten ammattilaiset on sote-keskuksissa ja maakunnissa, että miten tämä kohtaanto-ongelma sitten ratkaistaan. Ja sitten tässä mä voisin sanoa, että vaikka tämä oli niin kuin asiantuntija työpajaa, niin kyllä asiantuntijatkin sitten aina innostuu uusista asioista. Ja hyvin vahvasti nousi sitten tämä luonnon merkitys tiettyjen sairauksien ehkäisyyn. Ja hyvin me olemme tietoisia siitä, että tässähän me tarvitsemme paljon enemmän tutkimusnäyttöä. Samaten uni jäi meillä vähälle huomiolle, mutta että sen merkitys on jo nyt sitten tässä selkeämmin kirjattu. Elkää nyt sitten hermostuko tästä, että siellä luonnosta puhutaan, että joka tapauksessa liikkuminen luonnosta on hyvä asia. Ja yksi asia, joka on niin kuin minun silmäni avasi, oli se, että me tarvitsemme tällaisia kansallisia ohjelmia. Esimerkiksi tämä kansallinen astmanhoito-ohjelma on tuottanut erinomaisia tuloksia. Kun puhutaan kroonisista keuhkosairauksista, astmakuolleisuus on puolittunut, astmahoidon kustannukset ovat vähentyneet ja astmapotilaiden sairaalakäyttö on vähentynyt huomattavasti. Me tarvitsemme tällaisia kansallisia ohjelmia. Ja toinen asia on tämä, että allergioiden ehkäisyssä niin on siirrytty välttämisestä siedätykseen ja allergiat ovat puolittuneet. Mutta ainoastaan tutkimus vie meidän yhteiskuntaamme eteenpäin pitkällä aikavälillä, ja se on tärkeä asia, joka tulee pitää mielessä. Lopuksi mä sitten tuon esille nämä työpajojen puheenjohtaja, kansalaisten erinarvoisuus Tuija Brax, ravitsemus Sirpa Sarlio Lähteenkorva, liikunta Minna Kaila ja Raija Sipilä, tupakka ja alkoholi Matti Rautalahti ja sitten sairauslähtöinen Elina Kupiainen ja Kaisu Pitkälä. Ja ohjausryhmä on tässä sitten, siinä on paljon näitä työryhmien vetäjiä ja sitten järjestöjen edustajia
mukana. Jarmo Wahlforss oli Suomen Akatemian edustaja. Ja Duodeckimista ovat mukana olleet pääsihteeri ohella sitten Jorma Komulainen, Raija Sipilä, Jukka-Pekka Turunen, Marko Sabel, Maija Pellinen, Anu Koivu-Sipilä viestinnän asiantuntijana ja sitten Sanna-Mari Salomäki viestinnän asiantuntijana Aurera Oy:stä. Ja kaiken kaikkiaan meillä oli noin 150 asiantuntijaa näissä viidessä työpajassa, ja me saimme yli 70 kommenttia tähän konsensusluonnokseen, joka on tavattoman paljon. Se on huomattavan, osoittaa sitä, että tähän on ollut huomattava kiinnostus. Ja kaikille aktiivisesti osallistuneille, myös sitten teille suurkiitokset. Kyllä tämä tästä eteenpäin menee. Tervetuloa. Kiitoksia. Kiitoksia, Matti.